Sitten olisi tarkoitus ajella Kalkkoaiville. Tai sinne autiotuvalle. Se pitäisi olla jotain tällaista maastoautotietä. Tällaisia märkiä kohtia täällä on. Etkä oikein tiedä, että pääseekö kuiviin jalain ehkä tuolta. Nyt tossa kohta tulossa joku vastaa autolla. Jännä nähdä miten niillä sujuu. Kun ne tänne päässyt, niin vai ne pääsee poiskin. Tässä Kalkkoaivi autiotupa. On Kalkkoaivi. Aikaa meni tasan 2 tuntia lähdöstä. Vähän niinku veikkailenkin. Urheilukello näyttää niin. Yhden pienen maisematauon pidi. Vähän vielä havaintoja tästä tuvasta. Täällä oli hyvät lämmöt. Yksi autokunta tuli just vastaan. Itse laitoin tonne pari puuta ja lämmittelen lihistä. Kuivattelen kamoja. Mut tänne olisi voinut vaikka jäädä tosiaan yöksi. Vaikka ei mulla ollut mitään makuupussia. Täällä on tämmönen pieni patja ja peitto. Täällä on niin lämmin, että nyt olisi kyllä voinut aivan hyvin olla yötäkin. Mulla ei sit toisaalta ole mitään sapuskaa enää aamuksi, niin varmaan painelen tästä sitten kuitenkin vielä takas ja kämpille. Paluumatkan alku. On tällainen aika kivikkoinen nousu. Kieltämättä jaloissa tuntuu. Mutta eiköhän ne tästä lämpee. Semmonen havainto vielä tästä touhusta. Nyt kun lähti sieltä päätien varresta reilun 20 kilsan päähän, niin kyllä sitä tässä ajaessa alkoi miettiä, että ajaa sen verran varovasti, ettei mene mitään rikki miehessä tai pyörässä, kun sen verran kaukana sit kaikesta huollosta. Vaikka tos nyt jotain pientä työkalua onkin mukana, niin jos jotain isompaa menisi rikki, niin olisi vähän hankala. On tää kyllä hienon näköistä. Jossain näissä maisemissa niin saksalaiset silloin linnoitti 80, no melkein 80 vuotta sitten. Retken pisin lasku. Tosiaan aika kivikkoista. Täällä on paikka, että saa ihan siinä mielessä tarkkana olla. Jossain luki, että tää on niinku aloittelijallekin sopiva. En nyt ihan tiedä. Sen aloittelijalle ei ainakaan kannata kauhean kovaa. Mulla on insertit edessä ja takana ja muutenkin tuhdit kumit. Ihan hyvä.
Tää taisi olla reissu niinku ehkä jyrkin lasku. Eikä tääkään kovin jyrkkää. Noustessa tuntui jyrkkä. Nyt oli tää reitin märin kohta. Tästä ei oikein niinku... Ei pääse ajamalla sen verran syvä. Tai pääsee ehkä, mutta jalat kastuu. Niin minä otan nyt kengät ja sukat pois. Nyt on sitten tällaista selkeästi helpompaa, tasaisempaa pätkää. Ihan hauska lojotella tätäkin. Mittari näyttää 46 kilsaa ja 46 kilsaa ja 810 metriä. Urheilukello näyttää, että kello on 20:08. Eli tunti 50 meni tännekin päin, mutta nyt oli, väittäisin, että oli enempi taukoja, kun jäin ottaa kuvia ja videoita. Kyllä se vähän sujuvammin tänne päin.